Ei, haistemon kuusella on vitusti skinei. 89 katu. Pieni muuri. Wow, sata! Toi on mahtunut sata huuta. Oho, what the heck? Ai! Hei, epäreilua käytöstä! Onks se jättikin siellä? One enemy remaining. Oma muis seinän läpi. Ammuinko sen Wallsin seinät? Miks se vittu se jätti on? Headshotti. Oo vittu. Se sähköstä kunnon kuin mikä pillu. Mä en tiedä, oliko se kunnon hyvä suomea, mutta pillu joo. Sähköistä kuin kunnon pillu. Mä en edes tiedä, mitä mä sanoin. Tulee jotain hankaa sähköä. Mä vittu tiedä. Okei. Kekko alan ekspertti, etän kyllä sheriffi. Mun kaveri kuuli, että jotain tommoista voi tapahtua. Sulla on Marshall, vittu. Täällä on vaan Marshall. Sä oot vaan villilänsy. Jep. Musta ei... Ei, mä luulen, että se on vähän kuulu. Tai en tiiä. Lainaa tästä sun edestä. Joo. Mä etin sokeudu sen. Hei! Mä oon kaikki jotain marssalla, vai? I'm still here, amigo. Mä oon enää kuulata. Piu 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 piu, tussu tussu. Tää oli kolme mar... Niillä oli kolmella tyypillä Marshall ja sit mulla oli Marshall. En tahasta mun sheriffi itte. Varmaan sä ostit sille. Joo. Oli kyllä aika paljon rahaa. Mä otin sen ase. Aika tulee shield day, by the way. Oho, mitä? Mitä vittua? Vaan kämppisin. Vittu, se zonas sut, se zonas sut. Wallsi. Wallsi oli rakentanut wallin ja sit ampunut sit päältä. Mä laitan toi mulle vandali. Drive them crazy, Race. You're good at that. Mä tonne luonnon. Eli oppii. Paitsi ehkä jollain. Kahdella rahat. Fairpointilla ainakaan. Sillä on nolla tappaa, sillä ei kaasta oppii. Mä kiitos on kyllä kaasta nolla tappaa.
ihan nopea. Spike down A. Aha. Oho. Töreinä. Mitä vittu? Killed my copy. You will not kill my allies. Ai, mä asuin sitä hyvin, mutta sit mä enää asunutkaan sitä hyvin. Look for my shadows, they will hide you. Varmaan toi sano tolleen vittu tossa chatis. Hää? Mä reporttaan sen. Mäkin reporttaan sen nyt. Kuka se näistä? Reina. Letaio, I'd rather win. Oops. Mä olin keskittynyt reportti. Miks sä ostanut mitään? Ei. Mä asun sieltä. Joo, okei. Tiedän, mä vaan menen midistä. Mulla on ultimaate, että täräyttää se jokin. Tähän aikaisemmin. Mulla keko spike. I have the spike. One enemy remaining. Cover the ground. Last player standing. Oh, shit. Oppi vs Marsa. Vs Seri. Vs Classic. Ota oppi muuten, mä voin ostaa sen Marsalin. Onko? Se kysyi. No niin, joo. No vittu, okei, sitten. That was funny. Mä en katso näki mun jalat tai jotain. Mut... Se oli vittu auto. Sä et katsonut yhtään taakse, kun sä perutit sinne. Oo, tää on tää Iron Operator. Niin on kyllä vitusti rahaa. Oho. Vitu wallsi. Joo, se oli wallin päällä. Shadows traveling. Shadows traveling. Tietenkin se tappaa mut. Get out of my way! Target sighted B. No joku otti vain kun sun Marsa, niin sit oot heittää vitun nopeen pois.
Se on hyvin vittu mikä se on. Joo, tää on vähän vaikeeta. Charlie Mike. The hunt begins. Spike down A. Oh, Keko. Vittu toi käveli just silleen, että se blindautu. Gimme bomb bomb. Teleporttaako se B:lle? Who's next? Teleportti onnekin. Tulee spawnin kautta vissi joku. One enemy remaining. Oh. Näiks se toi? Näin! Aika hieno! Oh, tässä on hullu skini. Voi vittu! Se droppas se. Ota K-tag. Eiks ku kaota? Vittu meil on oppi tähän ensin ku kaota sitä. Mitä? Mitä vittu täällä tapahtuu? Tässä on vaan ylimääräinen asennittu. Vittu! Mä katoin sitä! Mä haluun se opi. Mä katsoin sitä opilla niin pitkään, sit se tuli kun heti kun mä katsoin pois. Vittu mikä taimi. Mikään mä teen uudestaan, mä menen kautta. Meidän killjoy on vieläkin nolla tappoa. Kun ollaan asistiin. Jep, tää on round 9. No trollaaks se vai onks se niinku oikeesti vaan niinku... tollanen. Eikö sille ole käsi? Ei! Eikö sille ole käsi? Mitä vittua? Pelaa jaloilta jota. Suulla. Oi vittua! Spike down mid. Shadows traveling. Takaa tulee, takaa tulee. Asukin killjoy. Olisiko se kimpo sourista sit se kärjestä? Oh.
vittu, niitä oli paljon. Kunnon zombie mode. Joku se Marshallin! Luulee, et se on oppi varmaan koko ajan. Se on se hyi vittu! Nyt sä otit takaisin vittu champion vandali. No, kun mä menen campimään tänne. Voidaan pelaa... Passifiittiä. Anemilla sun oppi. No joo. Ne varmaan aika siis ne varmaan otti sen savingin opi. Varmaan se tiesi, että mä oon tossa. Jets grounded. Ai vittu. Mä en kattonut yhtään. Last player standing. Tää meni ihan alko hyvin. 2-0, sit 2-3. Sit 3-3. Last round to use our crest and abilities. Don't waste your firepower. Go, go, go! Need a drop. Thank you. Mitä sä myit? Sano full. Okei, joo. We can't keep doing the same things. Mistä kohtaa se on kurkannut täällä midis? Ei mitään, molemmista. Sä tulee hakea sieltä B:n puolen, B-linkiltä. Sieltä toiselta toiselta. On tää laatikoiden päällä, niin oli oppi. Toi juoksi tännekin. Toi saa assistin toi killjoin. Roundilla 12. Mä olin sanomassa, että nytkö se kärrää meidän häkkiä, vaikka se kuvaa, että ei saa. Perola Cafe. Aloitetaan. Se on kuullut myöskin kaikki roundeja paitsi yhä. Oh, reissillä on kynsilakkaa. I'm not okay with that. Neonillakin on, se on tollaista ihmeä... Mätiä, kai toi yrittää olla kultaista, mutta se näyttää sitten, että sillä on mätiä. Mitä vitun mätiä? Mitä? Tää on kyllä mätiä. Mätiä sun kädessä. Ei, kun neonillakin on, mutta se näyttää... Sä sanoit ei, mätiä. Ei, kun mä sanoin, että en mä tiedä. Eli en mä tiedä. Siis ei mä tiedä, vaan en mä tiedä. Spike down B. Mut niin. Okei, no mennään kohta. No varmaan pääs B:lle. No se Reina ampui sut sivusta. Se abilti vaan kuuluu sieltä sivusta. No mitä vittu? No se on kuitenkin yrittänyt joka roundi, mutta sit se on niinku, se ei vaan saanut mitään aikaiseksi. Спасибо большое. Я стараюсь изо всех сил.
Ah, se on venäläinen, ei mun sit mitään sympatiaa sitä kohtaa. Mitä vittua? Voisi ampua juoksupää. Reloading. Spike planted. Grenade. Turret out. Turret destroyed. Enemy spotted. Nyt se kato se klatsaa tää 1v5 1v4. Ontti granaatti 55 tammal, ke näittekö se mun granaatti? Aika hyvä. Vittu tää lähti. Everyone's motor functions okay? I know humans get tired. Да, я очень экономная. Я очень экономная. Спасибо. Надеюсь, это был комплимент. Oho. Jos mä selvin tän. Mä selvin tuli. Keskittyn yhtään. Sevi alkoi kärrää. Hyvä ruusu. Spike down B. Uudestaan vaan. 30 seconds left. Team A. Hyvä. Me ottaa. Voit mennä ottaa sen Marcelin. Vaseen. Vaseen se käynyt oikeelle. Olen liian kaukana. Joo. Sulle ei sulle rahaa mulle ostaa vittu. Vaattomia takas mä olisin ostanut sen Marcelin sulle. Mitä vittua? Ai mulla ei. Ei kun tolla kekolla. Mä olisin ottanut sen Marcelin. Se oli okay. Se olisi tuonut ottaa Marsalin kanssa. Ja sit vaan taas se skinin mun. Miksi? Mä menetän rahan. Mä voin coveraa. Lähteekö ne? Vissiin rota toi. Ei lähtenyt. Ei. Ei, ne tulee takas. Joo, keskellä oli kaksi. Reina oli perseessä. Vittu. Meerosu, siellä se yhtä defu saa. Last player standing. Se melkein hit sinä Everyone note down your observations, then let's run it again. Oh,
Avanzali Kekko. Niin vittu. Kekko on vielä tukkoa vittu Marsalilla. Ja Sheriffillä. Vii vittu, mä näin ne kaikki! Ota tapoin ne, hyvää ruusuu. Sai kaksi assistia. Mä tapoin kolme! Jee, mä sain kaksi assistia. Siellä oli 15 helttiä. Mikä tää walli on? Wall siellä on nyt ihan walleissa. Mihin se meni? Onks se B:lle? Ei. A midis. B. Ei plantanu. No, se on oikee se plantti. Se joo, se näkyy sulla oikein. Hoi! Fight's not over, you know. No что? Я пытаюсь. Mitä haju, mitä pitää tehdä? My Japanese friend, I love you. Mitä sä sano? Jotain Japanese. My Japanese friend, I love you. Mä lisää sen kameriksi tän jälkeen. Hullu shotti. Spike down B. Oh, sata jetiin. Last player standing. Mä menin kuolle. Oh! Hullu saatana. Melkein. Hullu saatana, melkein. Match point. Mä vaan juoksin tonne, oli vaan shorti. Tää on meidän vika round, mahdollisesti. Tää on meidän alun loppu. Tää on meidän lopun alku. Miten tää meidän alun loppu? Mitäs alko? Kun tää matsi alkoi vitu kauan aikaa sitten, ne taas loppuu. Oiku. Get out of my way! Ja liikkeet päähän. Nice. Attackers win. Joku reported player was penalized. Varmaan se... Se Reina. Se pelasi kyllä äsken just. Mä saan yhden triple killin, 5 first bloodia. No, minä ja Kekko saatiin meidän ainoat first blood. Mä oon
mulla oli yksi triple kill kanssa. Wow. Mun triple kill ei edes ollut mun paras vitu paska best round. Tuo toi saakin tappu mut 7 kertaa. Tappu mut 5 kertaa.